No niin, hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tänne webinaariin kuuntelemaan suunnittelu- ja konsulttialan ylempien toimihenkilöiden työehtosopimusratkaisuja. Hanna Huotari, minä olen tämän alan vastuullinen, suunnittelualan vastuullinen asiamies ja pääneuvottelija vastaavasti sitten myöskin teknologiateollisuuden ylempien toimihenkilöiden neuvottelupöydässä istun asiamiehenä ja neuvottelijana ja arkkitehtisuunnittelualalla myös. Mutta tänään on tarkoitus tosissaan pelkästään tätä suunnittelu- ja konsulttialan ylempien ratkaisua käsitellä, mikä hyvin paljon linjaa teollisuuden ratkaisuja sekä suuruudeltaan että malliltaan. Neuvotteluthan alkavat tosissaan tuossa syyskuussa jo, jolloin ruvettiin sitten näitä sekä meidän tavoitteita että työnantajapuolen tavoitteita käymään läpi. Ja tietysti siinä keskeinen ero näissä tavoitteissa on se, että meillä palkansaajapuolella on tavoite tuoda kaikkien meidän jäsenten ostovoimaa, kun taas sitten työnantajapuolella merkittävä asia on kustannuskilpailukyky. Ja niin kuin näiden asioiden yhdistelmänä sitten tultiin tähän ratkaisuun, mikä nyt tehtiin. Näinhän oli, että Teollisuusliitto, entinen Metalliliitto, avasi neuvottelukierroksen ja sillä ratkaisulla on Suomessa hyvin paljon painoarvoa, varsinkin kun tuntuu, että nyt tällä neuvottelukierroksella niin työnantajat olivat hyvin sitoutuneet yhteisten tavoitteiden taakse ja sitoutuneet tähän palkkaratkaisuun, mikä viennistä tulee, niin että se sitten laajennetaan koskemaan muitakin sopimusaloja. No, mutta joka tapauksessa saatiin tuossa marraskuun alussa neuvottelutulos ja sitten se hyväksyttiin meidän hallinnoissa, YTN-hallinnossa, niin 15.11.2017 alkaen. Eli siitä lähtien on nyt tämä uusi sopimus voimassa. Tämä on kolmivuotinen ratkaisu, niin sanottu 2+1 optiovuosiratkaisu. Eli tämä tarkoittaa sitä, että 2 vuodelle ollaan nyt sovittu palkat, vuodelle 2018 ja vuodelle 2019 palkkaperälaudat. Ja sitten keväällä 2019, mikäli me emme pääse teknologiateollisuuden kanssa ratkaisuun palkoista vuodelle 2020 sekä kilpailukykysopimuksen työajan pidennyksen kohtalosta, niin sitten meillä on mahdollisuus irtisanoa se keväällä 2019, jolloin sopimus sitten päättyisi normaalisti 30.10.2019. Mutta jos on nyt siis näin, että me saamme ennen toukokuun loppua 2019 ratkaistuksi, miten kilpailukykysopimuksen työajan pidennykselle käy, meidän näkökulmasta on tietysti, että se poistuu ilman kustannusvaikutusta, koska se on myöskin tullut meille ilman kustannusvaikutusta. Ja jos me päästään korotusprosentista sopuun, niin silloin tämä sopimus vielä jatkuisi 2020 syksyyn saakka. Mutta se tosissaan sitten ratkeaa vasta siinä vaiheessa siellä keväällä 2019. Tällainen vastaavanlainen rakenne on muillakin henkilöstöryhmillä sinne TESeihin nyt sovittu. Vähän eri kirjauksiin ja vähän eri tavoin. No, mutta sitten ehkä tärkeimpään asiaan, mikä on, niin mennään tuohon palkkaratkaisuun. Ja koska on järkevää nyt ensiksi varmastikin käsitellä tämä työehtosopimuksen mukainen perälauta, ennen kuin ruvetaan puhumaan paikallisesta sopimisesta. Sinänsä tässä ratkaisussa ei ole aikaisempiin vuosiin nähden niin sinänsä mitään erikoista. Eli edelleenkin lähtökohta on se, että paikallisesti sovitaan sitten palkkaratkaisusta. Niin kuin suunnittelualalla on ollut viimeiset 10 vuotta. Että lähtökohtaisesti paikallisesti sovitaan. Ja sitten jos ei saada sovittua, niin sitten perälauta työehtosopimuksesta tulee noudatettavaksi, tai työnantaja voi noudattaa sitten sitä perälautaa, mikäli paikallista ratkaisua ei saada. Ja tämä sama ajatus on edelleen siinä työehtosopimuksessa, mutta perälauta on tänä vuonna erilainen. Eli nyt joulukuun puoleen väliin mennessä tässä on reipas pari viikkoa aikaa, ensi viikon perjantaihin mennessä, me ollaan sovittu, että tulee paikallisesti neuvotella palkkaratkaisu ensi vuodelle.
Ja sitten tietysti on mahdollista, että mikäli neuvottelut on kesken, niin sovitaan sitten vielä tämän ajan jatkamisesta, mutta se on niin kuin meidän asettama ajankohta. Että jos ei ole mitään sitten neuvotteluista päästy ratkaisuun eikä muuta sovita, niin neuvottelut päättyy siihen. Ja se tarkoittaa sitten sitä, että jos ei tätä paikallista ratkaisua synny, niin perälauta astuu voimaan heti ensi vuoden alusta. Työehtosopimuksen minimi. Vastaavalla tavalla palkkaratkaisu on sovittu vuodelle 2018. Eli joulukuun 14. päivään mennessä 2018 neuvotellaan paikallisesti. Ja jos ei tule paikallista ratkaisua, niin perälauta astuu voimaan 1.1.2019. Ja tällä samalla mallilla sitten tästä optiovuodesta myöskin neuvotellaan. Eli palkkamalli olisi vastaava siinä vaiheessa, ja sitten siellä on tosissaan tämä kikyasia vielä, työajan pidennysasia neuvoteltavana. No sitten perälauta ensi vuodelle. Eli jos paikallisesti ei päästä sopimukseen palkkaratkaisusta nyt 15. päivä joulukuuta mennessä, niin mitä sitten tapahtuu? 1.1% jaetaan yleiskorotuksena 1.1.2018 tai sitä lähinnä seuraavan palkanmaksukauden alusta lukien. Eli jokaisen henkilökohtaisen palkkaan tulee 1.1% yleiskorotus. Tämän lisäksi työnantaja jakaa, tästä ei siis enää neuvotella, vaan työnantaja jakaa 0.5% yritys- tai työpaikkakohtaisena eränä. Ja tämä tulee myöskin voimaan 1.1.2018 tai sen jälkeen lähinnä seuraavan palkan alusta lukien. Tämä 0.5% lasketaan ylempien toimihenkilöiden edellisen kuukauden, eli käytännössä joulukuun palkkasummasta. Ja palkkasummassa on mukana luontoisedut myöskin. Ne ovat osa palkkaa. Esimerkki, jos on 100 ylempää toimihenkilöä, jolla on keskimäärin 4 000 € palkka, ajatellaan näin. Palkkasumma on 400 000, 0.5% on siitä 2 000 €. Ja tämän 2 000 € työnantaja sitten jakaa. Ne rajoitukset, mitkä tähän 0.5 liittyy, niin on se, että jokaiselle ylemmälle toimihenkilölle pitää kohdentaa siitä osuus tästä 0.5% palkkasummasta. Ja siinä ei ole määritelty mitään minimiä tai maksimia, niin meillä ei ole semmoista määritystä siellä, että vähintään 0,1 ja enintään vaikkapa 1.5%. Tai meillä ei ole myöskään mitään euromäärää, miten se voidaan kohdentaa. Mutta lähtökohta on se, että kaikille täytyy kohdentaa jotakin. Eli siellä palkassa, tammikuun palkassa täytyy näkyä, että siellä on paitsi se 1.1, niin siellä on sitten myöskin tästä 0.5 kohdennettu jotakin. Ja sitten tähän liittyy myöskin informointivelvoitteita. Eli ennen kuin tämä erä otetaan käyttöön, tämä työpaikkakohtainen erä, niin työnantajan pitää informoida henkilöstöä sen erän käytöstä ja jakoperusteista. Vastaavasti luottamusmiehelle pitää selvittää sen erän määräytymisperusteet ja suuruus ennen kuin se erä otetaan käyttöön. Eli käytännössä joulukuun loppuun mennessä tai tammikuun alkuun, jos se palkanmaksupäivä on myöhempi kuin 1.1. niin tämmöiset informaatiovelvollisuudet täytyy täyttää. Täytyy kertoa, avata sitä, että millä tavalla on tarkoitus kohdentaa tätä erää, mitkä on ne perusteet siellä, aiotaanko se laittaa meritteihin, palkkavinoomiin, mihinkä sitä aiotaan käyttää sitä erää, ja miten suuri se erä on. Ja sitten tämän jälkeen niin luottamusmiehellä on vielä oikeus sitten saada kohtuullisessa ajassa, mikä on käytännössä ollut alalla kuukausi tämän palkkaratkaisun jälkeen, niin oikeus saada selvitys työnantajan toteuttaman palkkaratkaisun kohdentamisesta. Sitten meillä on tämmöinen vielä minimiaika tässä, että jos ei nyt kuukaudessa ole tullut tai niin pian kuin mahdollista, niin sitten viimeistään maaliskuun loppuun mennessä luottamusmiehelle pitää toimittaa tiedot siitä työnantajan kohdentamasta osuudesta. Ja silloin siinä on vähintäänkin oltava ylempien toimihenkilöiden lukumäärä, se kuinka moni on saanut korotuksen, mikä on keskimääräisen korotuksen suuruus ja mikä on palkakorotusten kokonaismäärä.
Niin, ja sitten semmoinen asiahan mun täytyykin sanoa heti tuossa alkuun. Mikäli teillä tulee kysyttävää, niin se on semmoinen kysymys, question-ruutu, että sinne voi esittää sitten, laittaa kysymyksiä, niin mä vastailen täältä sitten sitä mukaan, kun meidän toimijat täällä kysymyksiä esittävät. Eli 1,6 on tämän ensimmäisen vuoden tämmöisellä logiikalla, 1,6% palkankorotusten kokonaismäärä. Vastaavasti vuonna 2018 palkankorotusten koko määrä on se 1,6%, mutta se jakaantuu taas eri tavalla. Eli siellä on sitten, jos on näin, että paikallista palkkaratkaisua ei synny joulukuun 2018 puolen välin mennessä, niin silloin sitten vuoden 2019 alusta jaetaan yleiskorotuksena 0,9. Vastaavasti kun tuon 17 neuvottelujen osalta, ja 0,7% jaetaan tätä yritys- ja työpaikkakohtaista erää vuoden 2019 alusta lukien. Ja samalla tavalla nämä määräykset siitä, että lasketaan edellisen kuukauden ylempien toimihenkilöiden palkkasummasta luontoisetuineen, ja jokaiselle tulee kohdentaa siitä osuus. Ja vastaavat informointivelvollisuudet henkilöstölle ja luottamusmiehelle sekä ennen että jälkeen ratkaisun. Tässä on vielä tämmöinen selventävä kuva, ikään kuin, että miten lähdetään. Palkkaratkaisusta neuvotellaan paikallisesti. On sen yrityksen tai työpaikan taulu. Varsinkin suunnittelualalla olen painottanut muissakin tilaisuutta sitä, että meillä on työllisyystilanne tällä hetkellä sellainen, että on pulaa tekijöistä. Ja se kannattaa olla myöskin näissä neuvotteluissa, kun tiedetään, että alalle rekrytoidaan ja ihmiset vaihtaa tällä hetkellä työpaikkaa, niin tämä kannattaa myöskin niissä neuvotteluissa tuoda esiin, että vaihtuvuus on tällä hetkellä suurta ja myöskin palkan perässä tähdetään. Se on toiseksi yleisin syy suunnittelualalla, millä tavalla saa palkkaansa korotettua niin vaihtamalla työpaikkaa, niin tämä kannattaisi tietyllä tavalla niissä palkkaneuvotteluissa myöskin tuoda esille. Nyt on hyvä kausi menossa. Se näkyy myöskin taloustiedoissa ja tilauskantatiedoissa. Ja näiden pitäisi olla oikeasti se pohja niille paikallisneuvotteluille. Työpaikan tarpeita vastaava ratkaisu siinä on hakusessa, mutta samalla tavalla, varsinkin kun tämä on henkilöstövetoinen ala, niin työpaikan tarpeita vastaa ratkaisu, jos se henkilöstö on hyvin huomioitu, koska ihmisten työpanoksesta se tulos tehdään. Ja tällä tavalla se niin kuin työnantajan on syytä myöskin omalta puolen pöytää pyrkiä kannustavuuteen sitten tämän ratkaisun tekemisessä. Yksi kysymys, että onko oikea tapa, että heti ensimmäiseksi työnantaja esittää terälautaa? Ei. Se on sekä työnantajaliiton että meidän näkemyksen mukaan väärä lähtökohta. Mä käyn tuossa kohta niin, että mitä mä oon kuullut tuolta, niin kun, minkä tyyppisiä ratkaisuja on jo neuvoteltu tai ollaan saamassa. Mä käyn niitä läpi sitten tuossa vähän myöhemmässä vaiheessa, mutta se ei ole missään mielessä lähtökohta, kun sen pitäisi olla sen työpaikan tilannetta vastaava ratkaisu. Jos siellä on hyvä taloustilanne, tilauskanta näyttää täydeltä ja työllisyystilanne on sellainen, että ihmisiä halutaan lisää, niin silloin palkkaratkaisun pitäisi olla sen mukainen. Meillä ei ole mitään kattoa siis asetettu TESissä, kuinka paljon enintään saa maksaa. Paikallisessa palkkaratkaisussa sovitaan sen palkankorotuksen toteutustapa. Onko siinä siis yleiskorotusta, onko siinä sitten jotakin tämmöistä kannustuserää tai tulospalkkioerää tai jotakin muuta. Se on, kaikki on niin kuin mahdollista tässä paikallisessa palkkaratkaisussa ottaa huomioon. Milloin se toteutetaan? Mikä sen suuruus on, ja sitten oli nämä päivämäärät, mihinkä mennessä, ellei muuta sovita. Ja sitten toteutetaan, kun ollaan kirjallisesti tehty se paikallinen sopimus palkkaratkaisusta, niin sitten toteutetaan se sen mukaisesti. Ja se toinen latu on sitten se, jos ei tule paikallista palkkaratkaisua. Eli silloin sitten mennään näiden 1,1% yleiskorotukseen, 0,9 yleiskorotukseen mukaisesti kahden vuoden aikana. Ja sitten
työnantaja jakaa sen työpaikkakohtaisen, yritystyöpaikkakohtaisen erän, josta jokaiselle kohdennetaan jotain. Ja koska siis perälauta on tämmöinen, niin kyllä mä itsekin kannustan käymään niitä neuvotteluita. No, paikallisneuvottelut tietysti käydään lähtökohtaisesti luottamusmiehen ja työnantajan välillä. Me ollaan lähetetty täällä suunnittelualalla niin semmoinen kirje, joka löytyy sitten jäsensivuilta, missä on erilaisia esimerkkejä, mitä on mahdollisuus esittää pöydässä, mistä voi lähteä liikkeelle. Ja sitten tosissaan, kun neuvottelut starttaa, niin työnantajalla on velvollisuus silloin toimittaa sitten tietoja sen yrityksen tai työpaikan tilanteesta neuvottelujen pohjaksi. Ja nämä on tärkeitä. Joissakin paikoissa on kuullut, että tietojen saanti on onnistunut tosi hyvin. Että on saatu paljon enemmän. On saatu ne tiedot, mitä on pyydetty. Mutta siis työehtosopimuksen mukainen rimpsu-rampsu näistä tiedoista niin koskee tosissaan, niin kuin sanoin, taloustilannetta, tilauskantaa ja työllisyystilannetta. Mutta että kannattaa ottaa huomioon. Kannattaa vaikka kysyä sitten muilta luottamusmiehiltä ja kollegoilta, käydä tapaamisissa kysyä, että minkälaisia tietoja he ovat saaneet neuvottelujen pohjaksi. Koska ainoastaan silloin, jos tietoa tulee tarpeeksi, niin silloin on mahdollista tehdä sitten hyvä palkkaratkaisu. Ja kuten äsken kysymys tuolta kuuluikin, niin tämä TESissä sovittu palkankorotus on minimiprosentti. Se on perälauta. Se ei ole mikään maksimi. Tarkoitus on, että etsitään aidosti tilannetta ja tarpeita vastaava ratkaisu. Ja vielä, koska toisto tehoaa, niin tosissaan palkankorotusten suuruus tarkoittaa sitä, että ei ole minimiä tai maksimia. Se on sovittavissa yrityksen tilanteen mukaan. Te voitte luottamusmiehinä, ketkä edustatte ylempiä toimihenkilöitä, niin pöydässä esittää semmoista sopivaa ratkaisua tietojen pohjalta. Se ajankohta on sovittavissa vuoden alkuun tai myöhemmin, jos se soveltuu tilanteeseen paremmin tai siitä on jotakin sit esimerkiksi rahallista etua, niin niitä voi myöhentää. Tai aikaistaa, voidaan myöskin sopia, että sopimuskauden alusta lukien maksetaan takautuvasti. Kohdentamisesta sovitaan myöskin tässä paikallisessa ratkaisussa. Eli millä tavalla se toteutetaan, kohdennetaanko ne korotukset tasan kaikille, eli toteutetaanko yleiskorotuksena vai kohdennetaanko osa yleiskorotuksena kaikille ja osa esimerkiksi palkkarakenteen korjaamiseen tai meritteihin tai muuhun. Ja millä tavalla toteutetaan, eli jaetaanko euroina vai henkilökohtaisena oman henkilökohtaiseen palkkaan tulevalla prosentilla. Tälläkin on merkitystä. Molemmat on ihan omalla tavallaan perusteltuja ratkaisuja. Olen kuullut, että joissakin paikoissa on sitten sovittavalla sopuun päästy, että lasketaan ylempien toimihenkilöiden palkkapotista tämä koko prosentuaalinen summa, ja se sitten on jaettu tasan kaikille. Ja osassa paikassa sitten mennään sen mukaan, että se tulee henkilökohtaiseen palkkaan sen prosenttikorotus. No, tässä on sitten tämmöisiä esimerkkejä tai vaihtoehtoja, mitä siellä paikallisneuvotteluissa voi esittää. No, on mahdollisuus esittää, että tämä koko joko vaikka 2%, mikä se nyt on se tilanne, mutta 1,6 tai sitä enemmän, mikä nyt on siellä se meidän minimi, niin jaetaan yleiskorotuksena ensi vuoden alusta alkaen ja vastaavasti vuoden 2019 alusta alkaen. Ja yritys jakaa muut korotukset haluamallaan tavalla. Jos tämmöisen ratkaisun saa, olen kuullut muutamasta paikasta, että on onnistunut tämmöinen 1,6, niin kyllä mä suosittelen silloin siihen ryhtymistä tai siihen sen niin kuin sopimista, koska tämä on huomattavasti parempi kuin sitten työehtosopimuksen mukainen perälauta.
perälauta takaamaan sen 1,1 ja 0,9% yleiskorotukset. Ja sen lisäksi sitten on tämä palkkapotista jaettava osuus. Niin kyllä tämmöisellä ratkaisulla, jos se kustannusvaikutus on tuo 1,6%, niin se on hyvä ratkaisu. Se kannattaa, sillä kannattaa sopia. Ja kuten sanoin, niin tuossa äskenkin, että näitä toteutusvaihtoehtoja on erilaisia, että on joko yleiskorotuksia tai sitten on sovittu niinkin, että tämä palkkapotista tämä 1,6 tai enemmän, sitä enemmän, ja sitten jaetaan se euromääräisesti tasan kaikille. Ja tällöin niin kun sitten nämä työnantajan kohdentamat merittikorotukset, niin työnantaja sitten jakaa oma aikataulunsa ja omien halujensa mukaisesti niin kun tähän asti aiemminkin. No sitten on tullut paljon tietysti viestiä myös siitä, että työnantaja on tarjonnut suoraan tätä 1,1 ikään kuin perälautana ja sitten niin kuin ollaan pysytty tässä kustannusvaikutusraamin sisällä tämän 1,6 ajatuksella. Yhtään vielä en ole semmoista ratkaisua kuullut toistaiseksi, että olisin maksettu enemmän kuin 1,6, mikä on niin kuin surullista siinä mielessä tietysti, että paikallisessa palkkaratkaisussa pitäisi lähteä paikallisesta tilanteesta. Mutta sitten jos mennään tähän ikään kuin tämä perälaudan sisälle 1,1 yleiskorotuksena, niin sitten tietysti kannattaa yrittää vaikuttaa siihen, että miten se 0,5 jaetaan. Jos realismi neuvotteluissa on sitä, että työnantaja sanoo vaan, että ei vain 1,1 ja perälauta, ehkä voitaisiin mennä perälautaan muutenkin, niin silloin kannattaa sitten yrittää vaikuttaa paikallisesti sopien edes sen 0,5 suuruisen yhteispalkkasummasta jaettavan erän niin kuin jakoperusteisiin. Sekin on paikallissopimista. Että jos näissä luvuissa ollaan hiittäydytty niihin kiinni, niin sitten pitää vaan yrittää vaikuttaa jakamiseen. Lähtökohta kuitenkin on, että yleiskorotusratkaisua ei sen 1,1% alle kannata tehdä, koska se nyt niin kuin sitten takaa kaikille kuitenkin sen niin kuin palkkakehityksen samalla tavalla. Ja sitten jos on näin, että sit 0,5, niin pyrkii sitten siihen, että se jaetaan oikeudenmukaisesti. Ja tietysti näin niin kuin järjestäjän näkökulmasta ajatellen, niin kaikkien pitäisi siitä sitten jotakin saada. Eli saman suuruisena voitaisiin jakaa se kaikille, koska ne summat ei tästä 0,5 välttämättä kohoa isossakaan yrityksessä kovinkaan merkittäviksi. Sitten tietysti on mahdollista tehdä semmoisia sekaratkaisuja, että kun vaikuttaa tähän 0,5 erään kohdentamiseen, että osa siitä kohdennetaan vaikkapa palkkavinoomiin, että jos joku on siellä jäänyt tehtäväkohtaisten palkkojensa osalta alakynteen, niin sitten päätetään sopia niin, että osa tästä kohdennettavasta työpaikkakohtaisesta erästä kohdennetaan tämmöisiin vääristymiin ja osa sitten jaetaan vaikka kaikille. Sitten on tietysti mahdollista tehdä niinkin, että sovitaan suoraan siitä, että maksetaan isompi yleiskorotus ikään kuin tämän yrityskohtaisen erän kustannuksella. Kun siitä 0,5 kertaa pitää kaikille jotakin kohdentaa, niin sovitaan sitten niin, että maksetaan kaikille 1,2. Sekin on paikallissopimista. Ja sitten voi sopia niin, että se 0,4 maksetaan työnantaja kohdentaa sen, mutta jos työnantaja ei ole kohdentanut, niin sitten se maksetaan yleiskorotuksena kaikille. Tässäkin on mahdollista miettiä esimerkiksi ajankohtaa, että jos tulee selville sitten, että työnantaja sitoutuu antamaan heti kohdentamisen jälkeen, sovitaan niin, että työnantaja antaa kohdentamisen jälkeen selvityksen seuraavan palkanmaksukauden alusta, ja jos sitä kohdentamista ei ole tapahtunut, niin se maksetaan kaikille. Eli on mahdollista sopia siitä maksuajankohdasta ja niin kuin perälaudan määräytymisestä niin, että se ei vaan jää jakamatta myöskään se raha. Se ei ole tarkoitus tässä, että se tarkoitus on, että jos me ollaan kustannusvaikutustessiin sovittu, niin se myöskin sitten käytetään. Sitten on tullut semmoistakin on kysytty, että mitä sitten jos työnantaja haluaa myöhentää tätä yrityskohtaista erää
Monissa yrityksissä meriitit maksetaan eri ajankohtana, tai 1.1.2018 ei ole paras mahdollinen vaihtoehto sitten tämän erän kohdentamiselle, niin siinäkin on silloin neuvotteluvaraa. Silloin sitten kannattaa miettiä sitä, että olisiko sitten mahdollista tällä, että jos työnantaja haluaa myöhentää sitä yrityskohtaisen erän maksamista, niin yritetään sopia sitten etupainotteisesti sitä yleiskorotusta maksettavaksi sinne tammikuulle. Tuossa on tuommoinen esimerkki. Maksetaan 1.3 vuoden alusta ja sitten työnantaja saa jakaa sen 0.3 merittien lisäksi myöhemmässä vaiheessa vuotta. No siinä oli käytännössä tuo palkkaratkaisu. Neuvotteluissa tekstimuutokset oli tosi vähäisiä tällä kierroksella. Työnantajapuolella ei ollut kehittämiseen sillä tavalla halukkuutta, eikä kustannusvaikutteisten tekstimuutosten laajempaan tekemiseen. Vastaavasti siellä oli sitten vaatimuksia toisaalta meitä kohtaan niin, että oltaisiin haluttu heikentää näitä ehtoja. Joten nyt niihin ei hirveästi mitään tullut. Vapaa-aikana matkustamisen korvaus nousi 18 eurosta 19 euroa, ja tämä tulee nyt heti sopimuskauden alusta voimaan, eli 15.11 lukien, niin se on 19 euroa tunti, tämä vapaa-aikana matkustamisen korvaus. Muuten vastaavat karenssit, mitä meillä siellä on, omavastuuajat, niin ne pysyy entisellään. Työnantaja- ja teknologiateollisuuden tavoite pitkällä tähtäimellä on poistaa kokonaan tämä vapaa-aikana matkustamisen korvaus. Näin he sanoivat, että he haluavat siitä eroon. Me emme siihen tietysti tule olemaan ikinä valmiita, mutta että tässä on vastakkaiset intressit. Joka tapauksessa saatiin nousemaan sitten sillä eurolla eteenpäin. Etätyöohje tulee liitteeksi työehtosopimukseen. Velvoittavuus on ohjeen tasoa, eli se lähinnä toivotaan, että se ohjaa etätyökäytäntöjen lisääntymiseen alalla. Sitten ylityön tarkastelujakso on nyt kalenterivuosi. Aikaisemmin se on ollut työaikalain mukainen, ja siitä on voinut paikallisesti sopia, mutta että nyt se on sovittu, että se on lähtökohtaisesti kalenterivuosi. Ja siitä voidaan myös sopia niin, että se kesken vuoden sovitaan vuodeksi kerrallaan eteenpäin. Sitten sinne tuli vielä paikallisen sopimisen kautta mahdollisuus, tai itse asiassa työntekijän ja työnantajan välillä on mahdollista sopia heidän molempien niin halutessa, että lomarahaa vaihdetaan vastaavaksi vapaaksi. Ja tätä lomarahaa vapaata, siis kokonaan ei ole pakko sitä lomarahaa vaihtaa, vaan voi sopia vain vaikka muutamasta päivästä. Mutta että se lähtee siitä, että se molemmille sopii, ja sitten sovitaan työnantaja ja työntekijän välillä. Se, mikä siinä on nyt sitten selkeää ainakin tulevaisuudessa, että se lomaraha vapaa kerryttää vuosilomaa, kun aikaisemmin se on ollut aikaa, mikä ei ole rinnastunut työssäoloveroseen aikaan, jolloin vuosilomaa kertyy, niin nyt se on sitten sovittu, että se kerryttää vuosilomaa. Sitten tietysti luottamusmieskorvauksiin meillä tuli korotukset, eli tällä koko kustannusvaikutuksella taulukot nousivat sitten vastaavasti muutamalla eurolla, 3.2% siis yhteensä tuli luottamusmieskorvausten taulukoihin niin korotukset. Ja tässäpä nyt itse asiassa kaikki ratkaisusta. Mä toivon, että te esitätte kysymyksiä ja olette sillä tavalla aktiivisia. Jos nyt ei tule mieleen, niin... Joo, täällä yksi kysymys on tullut, eli selitätkö vielä sen ylityön tarkastelujakson, mitä sillä tarkoitetaan? Joo, selitän. Eli se on ollut meillä työehtosopimuksessa määräyksenä, että se on työaikalain mukainen. Ja työaikalaissa on sovittu niin, että
Siis ylityötä, jos lähdetään nyt pelkästään siitä, niin ylityötä on työ, joka on erikseen sovittu ylitykseen. Se täytyy erikseen työaikakirjanpitoon työnantajan merkitä. Siis tässä ei puhuta nyt liukumista eikä muista, vaan ihan selkeästä ylityötä. Ja ylityö täytyy niin kuin erikseen sitten merkitä työaikakirjanpitoon. Ja tämän osalta niin työaikalaissa määrätään, että ylityön teettämistä pitää valvoa on maksimimäärät nykyisessä laissa. Eli paljon sitä saa teettää, niin se on sitten työaikalakiin merkattu. Ja tähän liittyen, että millä ajanjaksolla sitä pitää tarkastella, niin sekin on myöskin työaikalaissa sovittu. Ja työaikalaissa se on sovittu niin, että se tarkastelujakso on se on vuosi tai sitten se on 3 kuukautta. Ja siis tässä niin kuin eri tavalla, anteeksi, 4 kuukautta. Siis ylityötä saadaan teettää 139 tuntia 4 kuukauden ajanjakso aikana, kuitenkin enintään 250 tuntia kalenterivuodessa. Ja sitten jos työntekijän ja luottamusmiehen kanssa erikseen vielä sovita, niin tähän 250 tuntiin voi sopia 80 tuntia lisää. Eli se on yhteensä 330 tuntia, mitä vuodessa saa teettää ylitöitä. Ja tämä on eri juttu kuin liukuma. Siis ei tehdä plussaldoja, vaan kirjaimellisesti erikseen sovittua ylityötä. Ja tämä ylityön tarkastelujakso niin tarkoittaa tätä 4 kuukauden ajanjaksoa ja sitten tätä koko vuoden ajanjaksoa. Kun me siitä taustaryhmässä keskusteltiin, niin aika monessa paikassa tuntui olevan käytössä jo nytten tämä vuoden ajanjakso, tarkastelujakso. Et katsotaan, että se 250 tuntia vuodessa ei mene yli. Ja nyt se lähtökohta, kun aikaisemmin se oli, että lain mukaan ja mahdollisesti sopia pidemmästä ajasta tässä, niin nyt se lähtökohta on, että se on kalenterivuosi. Eli tarkastellaan niitä töitä vuositasolla, jolloin niitä tämänhetkisen lainsäädännön mukaan saa olla 250 plus 80 tuntia. Jos ei tule kysymyksiä enempää, niin päätetään tämä webinaari tähän. Hyviä neuvotteluja kaikille ja joulua. Kiitoksia kaikille.